Vesirokkorokotetuilla. Siitä nyt jonkin verran kysytään ja ajateltiin, että siitä kysyttäisiinkin ehkä enemmän ihan lähikuukausina, kun vesirokkoaalto on yleensä voimakkaammillaan siinä kevät-talvella ja kevään kuukausina. Eli rokotettu lapsi voi saada vesirokkotartunnan. Mikään rokote ei tuota tosiaan 100-prosenttista suojaa. Ja tällaisen tartunnan saa suuremmalla todennäköisyydellä, mitä läheisempi ja vahvempi se altistus on. Esimerkiksi jos se on sisarusperheessä, joka sairastaa vesirokkoon, niin se altistus tälle rokotetullekin on merkittävä. Ja sitten tällainen tapaushan on kyse siitä, että se rokotesuoja ei ollut ihan riittävä. Että se tartunta on tullut rokotteesta huolimatta ja aiheuttajana on villivirus, eli kiertävä virus. Sitten rokotettu voi myös saada vesirokkomaista ihottumaa siitä rokotteesta. Sitä tulee alle 5% ja yleensä muutama rakkula ja harvoin enemmän. Mutta voi tulla, ja etenkin jos lapsella on joku immunipuutos, jota ei ehkä ole diagnosoitukaan, niin voi tulla selvä vesirokko siitä vesirokkorokotteesta. Ja silloin aiheuttajana on rokotevirus. Ja se on tavallaan rokotteen tai rokotuksen haittavaikutus. Näillä on eroa sinänsä, että jos epäillään, että tämmöinen rokotevirus aiheuttaisi meillä kovasti vesirokkoon omaista tautia, niin sitä me haluttaisiin varmasti selvittää enemmän. Tietenkin jos kaikki meidän vesirokkorokotetut saisi villiviruksen, niin kyllä me sitäkin selvitettäisiin, että rokote ei selvästi tehoaisi, mutta että joka tapauksessa näillä on eri aiheuttajat. Jos on rokotettu kerran vesirokkorokotteella, niin se teho on noin 85%. Eli 15% voi saada luonnon vesirokon, kun kohtaa villiviruksen. Eli se ei ole mitenkään tavanomaista, että kerran rokotettu lapsi saisi sitten vesirokon. Hän voi tartuttaa vesirokkoa eteenpäinkin sitten saatuaan sen vesirokon, mutta tarttuvuuden arvioidaan olevan noin puolet tavallisen vesirokon tarttuvuudesta. Eli se yksi rokoteannos on selvästi vähentänyt sitä tarttuvuutta. Tauti on yleensä terveellä lievä, rakkuloita alle 30 ja lievät yleisoireet. Ja kun tämä on tämmöinen ihan kunnon tauti, niin lapsi saa tästä elinikäisen immuniteetin ja ei käytännössä tarvitse enää sitä toista rokoteannosta. Ja tätähän käytettiin hyväksi ennen kuin vesirokko tuli rokotusohjelmaa, eli me käytettiin aika paljon tätä yhden annoksen ohjelmaa, että annettiin yksi annos ja sitten se lapsi sai luonnontehosteita kiertävästä villistä viruksesta ja osa aina sairastukin, mutta aina käytännössä aina lievästi. No sitten jos on rokotettu 2 kertaa vesirokkorokotteella, niin valmistaja sanoi, että teho kaikkea vesirokkoa vastaan on 93%, eli silti 7% voisi saada luonnon vesirokon, kun altistus olisi oikein läheinen, ja esimerkiksi kun tartuttaja erittää paljon virusta. Eli sillä tartuttajalla on oikein kova vesirokko, ja se on siinä alkuvaiheessa, että se on ehtinyt se virus lisääntyä, mutta se ei ole ehtinyt vielä itse kovasti sitä virusta pois hätistää, eli silloin erittää hyvin paljon virusta. Tauti on 2 kertaa rokotetuilla aina lievä, Rokote antaa käytännössä 100% suojan vakavaa tautia vastaan, kun on otettu 2 annosta. Tässäkin lapsi saa luonnontaudin, eli saa elinikäisen immuniteetin. Mutta 2 kertaa rokotettu ei juurikaan pysty enää tartuttamaan sitä villiä virusta niinkään eteenpäin. Rakkuloita yleensä vähän ja se virus ei ole niin vahva siellä rakkuloissa. Ja tällainen on siis läpimurtoinfektio, eli semmoinen breakthrough-infektio, eli se on, että rokotteen aiheuttama rokotteen tuottama suoja ei ole riittävä, mutta tämä ei ole mikään rokotteen aiheuttama haitta, että lapsi sairastuu, että näitä ei haittavaikutuksena kannata ilmoittaa, koska se on vain, mikä rokote ei tosiaan ole 100%. Eli meillä oli tämmöinen kuvakin, mitä on näytetty ennen ja on näissä meidän materiaaleissa, niin tässä on juuri 2 kertaa rokotetuista, niin tuolla vihreässä on, että 7% voi sairastua 2 kertaa rokotetuista, mutta tosiaan sairastuu lievästi. Ja nämä 7% tai nämä 7 ihmistäkään, ne eivät juuri sitten toteudu, kun rokotusohjelman myötä se virus alkaa harvinaistua, niin sitten näitä 7%kaan ei juuri löydetä. Eli nämä tutkimukset tehdään tilanteessa, jossa tätä vesirokkorokotetta ei käytetä, vaan sitä virusta on ulkopuolella vielä paljon tarjolla. Eli ei todennäköisesti käy niin, että 720 rokotetusta Suomessa saisi vesirokon, että sillä ei käy.
No sitten, että jos hakkuloita ilmaantuu yli 6 viikkoa rokottamisen jälkeen, niin silloin kyseessä on juurikin tämmöinen villiviruksen aiheuttama breakthrough, eli tämmöinen läpimurtoinfektio, rokotesuoja ei vaan ole riittänyt. Jos niitä rakkuloita tulee 2 viikon kuluessa rokotteen jälkeen, niin silloinkin todennäköisesti on villivirus. Se rokote ei ole ehtinyt tuottaa suojaa, vaan se villivirus on ollut jo kiertämässä ja täällä tavallaan jo itämässä se tauti silloin, kun se lapsi on saanut sen rokotteen. Mutta sitten, jos nämä vesirokkomaiset rakkulat ilmaantuu noin 15 vuorokautta, eli yli sen 2 viikon, mutta alle sen 6 viikon rokottamisesta, niin silloin aiheuttajana hyvinkin voi olla rokotevirus. Rokotevirus voi aiheuttaa tosiaan, niin kuin sanottu, niin muutamia rakkuloita, mutta sitten etenkin immunipuutteisille voi aiheuttaa ihan vesirokoonkin. Virus on kuitenkin herkkä samoille lääkkeille kuin luonnonvesirokkovirus ja sitä voidaan ihan samalla lailla lääkitä. Ja rokotevirus ei käytännössä tartu terveestä rokotetusta. Eli jos tämmöinen tavallinen terve lapsi on saanut tämän rokotteen ja sitten saanut siitä rakkuloita vaikka 3 viikkoa rokottamisen jälkeen, niin se voi olla sen rokoteviruksen aiheuttama, mutta se ei tartu. Että Yhdysvalloissa kun oli käytetty 55 miljoonaa annosta, niin oli löydetty noin 5 tällaista tartuntaa, että se rokotevirus olisi sitten lähtenyt terveestä tarttumaan. Jos lapsi on immunipuutteinen ja hänelle annetaan esimerkiksi vahingossa sitten tämä vesirokkorokote, niin hän voi saada ihan kunnon vesirokon siitä rokoteviruksesta. Ja silloin se rokotevirus voi tällaisessa lapsessa voida sen verran paremmin, että se voi lähteä myös tarttumaan. Tässä on sitten kuva tämmöisestä yhdysvaltalaisesta tutkimuksesta, missä on 10 vuotta seurattu vesirokkorokotusohjelmaa. Ja tässä on oikeastaan tuo sama asia, minkä mä sanoin, niin kuvana. Eli nuo pinkit pylväät on villiä virusta ja sitten sininen pylväs on rokoteviruksen aiheuttama. Ja täällä alhaalla lukee viikkoja rokotuksesta. Eli jos on kulunut viikko rokotuksesta, niin tuo punainen pylväs on korkea. Eli todennäköisesti sen rakkulan tai vesirokkorakkuloiden aiheuttaja on villivirus. Ja vielä toisellakin viikolla se on villivirus. Mutta sitten 3. viikolla on jo todennäköisempää, että se on rokotteen aiheuttamia rakkuloita ja samaten 4. viikolla. Ja sitten siinä onkin mennyt nämä villiviruksen aiheuttamat on mennyt hyvin vähin tässä aineistossa. Eli se rokotesuoja on kyllä tehonnut tosi hyvin, mutta siellä on sitten vielä muutamia, joille on tullut vesirokkorakkuloita siitä rokotteesta, eli noita sinisiä pylväitä. No sitten, olisiko joskus tarpeen selvittää, kumpi virus on kyseessä, että oliko se tuommoinen, se on siniseen pylvääseen vai tuohon pinkkiin, että onko se vesirokkoihottuma tullut siitä rokotteesta vai luonnonviruksesta. Et jos rokotettu lapsi sairastuu vakavasti vesirokkoon muistuttavaan tautiin ja siitä on noin 7-42 vuorokautta rokottamisen jälkeen. Tässä nyt voi vähän keskustella, että mikä se oikea aika on, mutta tuossa viikolla 2 on jo jonkin verran näitä rokote. Mitä sitä nyt voisi arvioida, että ehkä 1/4 kaikista on jo kuitenkin rokoteviruksen aiheuttamia, niin silloin voisi ajatella, että jos siitä nyt on viikko kulunut ja tulee tämmöinen vakava vesirokko, niin silloin ehkä kannattaisi selvittää, että onko se luonnon viruksen aiheuttama vai onko se rokotteen aiheuttama. Mutta oikeastaan vain siinä tilanteessa, että se selvästi on niin vakava vesirokko, että lapsi esimerkiksi joutuu sairaalahoitoon ja siitä tulisi vakava rokotteen haitta. Niin silloin kannattaa kyllä selvittää, kumpi se virus on. Se voi aivan hyvin olla luonnon virus, mutta joka tapauksessa. Lisäksi jos on nyt oikein vahva epäily, että rokotevirus olisi tarttunut terveestä rokotetusta toisiin henkilöihin, niin silloin voisi ajatella, että sekin on tämmöinen rokotteeseen liittyvä haitta. Mutta tämä epäily täytyy kyllä olla aika vahva. Ja sitten se, että jos se nyt on toisiin henkilöihin aiheuttanut 1 ja 2 rakkulaa, silläkään ei ole merkitystä. Mutta jos ajatellaan, että rokotevirus olisi sitten siirtynyt kuitenkin johonkin toiseen henkilöön, niin semmoisestakin voisi keskustella. Mutta joka tapauksessa näistä pitäisi aina soittaa puhelimitse tänne THL, koska täällä sitten voitaisiin selvittää, kumpi näistä viruksista on aiheuttanut tämän taudin. Ja
Nyt tässä kohtaa mä siirränkin sitten tämän jatkon tuolle Miialle, koska Mia olisi sitten se henkilö joka tapauksessa, joka tätä virusnäytettä sitten täällä selvittäisi. Joten Mia nyt kertoo sitten vielä vähän enemmän siitä näytteenotosta, mutta joka tapauksessa siis aina täytyy soittaa. Joo, eli tarkoitus ei ole ruveta tekemään tätä vesirokkodiagnoosia, vaan nimenomaan näitä vakavia tauteja sitten selvittää tarvittaessa. Ja näytteenottoon tässä on nyt niin kuin hyvin yksinkertaisesti kerrottu, että mitä varmasti muutenkin otetaan näytteitä, rakkulanäytteitä, mutta meille mitä tänne tarvittaisiin siihen villiviruksen ja rokoteviruksen erotukseen on rakkulanäyte. Ja siinä on tosiaan, että rakkula, se pääliosa avataan steriilillä neulalla, otetaan sieltä rakkulasta näyte tikulla. Ja tässä on tosiaan, ei suosita tätä puuvillatikkua, koska se haittaa sitten meidän diagnoosia tai sitä niin kuin testiä, eli synteettinen tikku. Ja sitä virusta on kaikista eniten siellä rakkulan pohjalla, eli sieltä sitä pitäisi saada sitten tähän tikkuun ja suhteellisen napakasti sitä rakkulan pohjaa hieroa, mutta kuitenkin tosiaan varotaan sitä, ettei sitten saada verenvuotoa siihen aikaiseksi. Ja tikku laitetaan sitten tehdas puhtaaseen putkeen ilman mitään kuljetusnestettä. Ja pakataan sitten meille infektiovaaralliseen pakettiin. Ja tähän ei myöskään sitten laiteta mitään kylmäpakkausta, että se virus säilyy siellä kaikista parhaiten ihan kuivassa puhtaassa tikussa ja ihan sitten huoneen lämpötilassa tai näin, niin säilytetään. Eli vaikka se lähetettäisiin sitten vasta jostain syystä, niin viikonlopun jälkeen, jos otetaan vaikka perjantaina näyte, niin ei laiteta jääkaappiin, vaan säilytetään huoneen lämmössä. Näytteiden lähetys. Meillä on nyt valitettavasti vielä sitten kesken tästä ohjeet, mutta ensi viikolla pyritään saamaan verkkosivut, myöskin nämä laboratoriotutkimukset, sivu auki tuonne thl.fihin ja siellä sinne sitten lähetet tätä vesirokkonäytettä varten. Ja sinne tulee myöskin sitten näitä kriteereitä, että millä tavalla tai mitä kriteeriä täyttyy siitä, että onko vakava tauti vai onko tarttunut tosiaan, että epäillään, että on tartuttanut muihin henkilöihin ja muuta. Ja aina näistä, koska tämä on meilläkin nyt uutta, niin halutaan tietää sitten etukäteen, jos näytteitä on tulossa. Eli näihin numeroihin meidän normaali virologiset tutkimukset löytyy nettisivuilta puhelinnumero. Ja sitten minulle voi myöskin suoraan soittaa, että kumpaan tahansa numeroon. Ja lähetysosoite tänne meille THL:ään virologialaboratorioon ja vesirokko vielä siihen, niin tulee varmasti oikeaan paikkaan. No, näytteet tutkitaan maksutta tämmöisissä tapauksissa, mutta näiden näytteenottokriteerien tosiaan tulee täyttyä. Ja nyt ainakin luvataan, luultavasti nopeamminkin tulee, mutta luvataan ainakin 3 arkipäivän sisällä sitten näytteen saapumisesta nämä tulokset. Ja soitetaan vastaus sitten lähetteeseen laitettuun numeroon heti kun tulokset tulee. Ja kirjallinen vastaus sitten tietysti perässä. Ja tässä ei varmaan sitten muuta ollutkaan, mutta lisäohjeita tulee sitten tarkemmin näistä sinne meidän nettisivuille.